No niin, hyvää iltaa taas katsojille. Se on Klapatalle jälleen. Lähdetään vetämään Suomi-kartta tänään taas. Eli laitetaan tänne Finland. Noin, ja sitten saa vaikka tuosta tuommoinen. Tätä alkaa jo ollaan pelattu kerran. Eli tämä nyt ei kannata pelata, koska voi tulla samoja kohtauksia, niin 35 vaan noita. Uudestaan Finlandi ja sitten tuosta Finland Suomi. Tämäkin on pelattu. Ja vielä kerran yritän. Otetaan tuo. Tämäkin on pelattu, mutta nyt tämä vedetään sitten. Mä oon näköjään averakee. Yli 500, että mä oon vissiin niinku aika hyvin niinku käsin pikaattuu. Mitä Suomi on considered as a lost? Tää mappi ei hävitetä enää. Joo. Ei mitään, sä tuon kartan takia paassaa. Mutta ei voi mitään, lähdetään vetämään nyt suoraan. Ei, nyt ei voi tänään mitään rajoituksia. Eka kohta ainakin on selvän näköinen. Tuolla vai jossain maantiedä taas kaukana kaikesta. Vaikka nyt mennä ottanut aikarajan, niin tässä on kuitenkin semmoinen raja, että ei nyt kuitenkaan käytetä koko päivää yhteen kohtaan. Pidetään videoja kohdat lyhyinä, maltillisina. Tämä vaikuttaa, että olisi Keski-Suomeen ehkä. Ja tie on hyvässä kunnossa. Aika paljon mäntyä kuivaa, voi olla Lappia kippäin. Suoraa tosi paljon, voi paskaa. Se on niin kuin mennään tyyliin pohjoiseen päin, kompassi, jos kompassi näyttää oikein, niin aika lailla pohjoiseen ylöspäin mennään. Eli tuo pitää muistaa, kun ruvetaan tietä valittamaan, että se on niinku ylös alas eikä sille sivuttaa. Ei täällä kyllä mitään tule vastaan. Aika nyt kauaksi jouduttiin kyllä kaikesta tällä hetkellä. No, auto tuli vastaan. Tulee mutki ja se on hyvä merkki. Täällä on niinku tuo bussipysäkki, eikö tuo joku ihan muu kyltti. Ei mitään, traktori, se on hyvä merkki, koska traktorit ei ole ihan niinku korvessa, niin tää ei kyllä mene. Ellei niinku asu tässä jossain seudulla, lähiseudulla. Niinku ei traktorit muuten missään tuolla niinku 100 kilometrin päässä ajelle huvikseen. Se on niinku tässä jossa asutusta on lähellä oltava. Että ei ihan niinku olla missään niinku erämaassa kuitenkaan. Nyt tullaan pellolle, joo. Joo, paljon peltoa. Hyvä, että näkyy talojakki, alkaa selkiytyä. Nyt tässä vähän jotain kärryä saa, missä päin voitais olla. Hieno pilvi tuommoinen alaspäin menevä. Nyt se on molemmilla puolella pelto. Ja sitten suora. Niin ehkä onkin Pohjois-Pohjanmaalle, että mä heittäisin siihen. Tai onkin siihen alapuolelle. Eikö niinku oikeesti mitään kylttiä ole täällä nytte? Koko ajan tulee enemmän vaan taloja, mitään maatiloja. Ja taas aivan järjetön suora tässä. No ei se ollut pitkä näkö, eikö se ole mutka. Meillä mennään ihan niinku minuutti sitten. Niin vähän veikkaus. Mulla on niinku haju tässä nytte kyllä. Ihan niinku omien fiiliksien perusteella. Se on sitten kyllä täysin niinku. Mä sanon, että se on veikkaus. Joo, ei täällä ole mitään. Tämmöiset kotoa vaan se pelissä ärsyttäviä, että et 5 minuuttia etkä löydä yhtään mitään. Et ensimmäistäkään kylttiä löyä. Suomi on niin saatana iso maali tässä nyt kärsittään siitä. Joo. Voin nyt mennä tässä takaisin ja mennä tänne toiseen suuntaan. Ihan niinku tuonne tien päähän, se on joku kyltti. Siinä missä vähän hämäävä kohta ekana on niinku. Nyt täällä on heti kyltti, no niin. Löytyy Karijoki, ensin toinen. Teuva, Teuva mä oon kuullu. Mutta vähän hämäävä ekana tämmönen mehtä, sit on niinku tommonen pelto. Elikäs Teuva.
Se nyt on varmasti kaikille tuttu, mutta pitäisi sijoittaa kartta, niin ei sitten tulekaan kovin monella vastausta. Mutta teuvaa. Mulla ei oikeasti ole mitään käyä, missä se on. Nyt ei kovin iso paikka ole, se nyt on selkeä. Mä oon katsonut, että tää nyt niinku... Tämä epäilet, että missä voisi olla teua. Mutta ei näköjään täällä kyllä ole. Jaa. Nyt tuskin täälläkään on. On tilanne tosi ärsyttävä, että nyt kun tietää missä tämä paikka on, mutta kun ei löydä kartalta, tässä on tosi ärsyttävää. Niin on just tämmösiä kohtia. Tätä on sitten niin vaikea löytää, kun ei mitään kare, missä koko teupa on. Joo. Sanoisin, että niin, täällä se on. Sanoisin näin. Voin olla kyllä pahasti väärässä. Monesti ollut. Kun ajattelin nopeasti kahtonut paikat, niin ei löydy. Veikattelusti raasti veikattaa, mitä mä epäilet jossain täällä. Nyt se nyt ei ole niinku suoraa tietä, niin sanotusti annettaisiin tuonne. Joo. Kyllä se mun veikkaus on oikein se, mikä mä tässä alueen piirsin tähän. Mutta... Oltiin jossain ihan pikku tiellä. Ja missä tällä se teuvaes on sitten. Tässä. Se on näin pieni paikka, okei. Joo. Ei nä- Miten se luet täällä kartassa sitä edes täällä? Ei ihme, kun en löydä sitä. Mutta kyllä nyt ei vaan itse nimeltä tiedän, joo on kuullut. Ei ole silleen uusi paikka, mutta... Ihan nätille vaikuttaa. Täällä on niinku nähtävyytenä hautuumaa ja kirkko. Joo, sitten ei täällä niinku mitään muuta olekaan. Joku joki menee K-kauppaan, no APC löytyy, ei täällä niinku muuta oo. Joo, ei huonompi, hullumpi paikka. Nyt saatiin sitten helppo kohta, koska ollaan kaupungissa, antikvariaatti, joo. Tien nimi on siinä, Lehdokkitie. Se on sitten tärkeä muistaa tuo, kun löydetään kaupunki. Jaa. On se nyt kiva päästä tältä kävelyteltä pois. Hei, onko mä täällä käynyt joskus pelissä? Oon. Eikö? Enpä muuten oo käynyt. Jotenkin tutun näköinen. Eikö, onko käynyt? Miten tämä on näin tutun näköinen tämä? Sä mä äsken luki joku niinku vihje luki, tuossa on niinku... Kunno ei ollut, mä luulta Kuhmon kaupan, mutta... Minusta tämä kohta on ollut tämä Vantaalla, ihan sata varma on. Ja ihan varmasti olen tässä kohi oltu tässä risteyksessä, ihan sata varma on sitten tässä risteyksessä oltu. Ehkä, ja silloin ei tietty missä ollaan. Keskusta, 50. Lentokenttä, Helsinki-Vantaa, jee. Se täsmäis. Miksi tuolla on Prisma tuolla nurkalla? Nähtiin tuota ruotsinkielistä tekstiäkin, niin... Joo, katsotaanpa nyt kartasta. Onko Vantalan tien numero 50? No ei tietenkään oo. Me ollaan sitten Espoossa. No, eli Espoossa ollaan. Joo. Nyt pitäisi vaan sitten... Tietää, että ollaanko me täällä vai täällä. Koska tämä nyt täällä on tämä liittymä, niin varmaan ollaan täällä päin. Ja. Nyt ei lähde sitä tien nimeä ehtimään mistään.
Koska en tule löytämään, veikkaisin. Onko täällä nyt Prismaan näkyvissä? Nimittäin se Prisman nurkilla me ollaan. Eipä näy Prismaa. Joo. S-Marketti löytyy, mutta ei me nyt täällä olla. Sitten 50 tie loppuu tänne. Täälläkin on chanssi olla meidän. Täälläkään ei ole Prismaa. Mitä ihmettä? Tää yleensä Prismat sun muut on kaikki niinku... Ne on niinku ne paikat ostettu niinku hyviltä paikoilta. Että harvemmin niinku Prismaa on missään syrjässä. Yleensä niinku aina ison tien varrella tai semmoisella ruuhkaisella tiellä. Ja no sen perusteella mä laitan itse meidänkin tänne. En mä et oikeesti... Nyt ei liikon leikkaa. Joo, ei leikannu. Oltiin sitä kuitenkin siellä Vantaalla, mitä mä epäilin. Oltiin ihan Vantaan tuon niinku keskustan liepeillä. Niin on, mä täällä varmaan joskus käynyt pelissä, kun mä sanoin Vantaa. Tuli mieleen, sitä mä sanoin äsken, että varmaan huomasitte, kuulitte. Sitten on Tikkurilan Prisma, joo, kyllä. Kyllä, kyllä. Hyvä kohta, tuosta tykkäsin. Tuli niinku flashbackit, sitten mä silti veikkaan väärin. Mutta ei mitään, se oli hyvä. Lähinnä sen takia oli hyvä, kun mä muistan tuon jostain aikaisemmin, tästä oli joku niinku... Tästä vaan kuvittelen. Lintulan luostari. Ei hitto, mä oon tuokin kuullut, missä tuo on. No Johannes, koti täällä on vaikka minkälaista porukkaa näköjään täällä. Mutta Lintulan luostari... Sata varmasti on kuullut paikan. Sata varmasti en ikinä käynyt täällä, sitä on varma. Tää onpa nätin näköistä kyllä, oho. Tuonne ehkä pääsisi kalastamaan, uhuh. Tuonne ehkä jollakin luntarenkailla vaan soutuvenneellä heittelemään. Ai saatana. Tai tänne just. Tämmösen just niinku pikkulätäköitä, missä ei varmasti porukka ikinä kalasta, niin... Ainakaan kovin paljon, olisiko tosi hyvää mennä. Sinne on vaan kesäiltana tai aamulla kallaa. Tietenkin tämä näyttää tutulle tämä. Ronttopuisto, voi viito, se on dinosaurus tuolla pihalla, joo. Äkkiä karkkuu. Nättiä seutua on kyllä tämä. Sitten tässä on hauttuumaa. Ihan saamarin vanha vaan. On niinku käytännössä... Käytännössä hoitamatohan tuo on melkein. Tänne kasvaa niinku heinät kasvaa. No tosi... Iäkkäitä ihmisiä makkaa siellä. Mutta mikä tämä paikka on, niin Palokki on tämä, mutta mä en tiedä missä se on. Vaikka kovin moni teistä ei muukaan tiedä. Ei se nyt mitään tuo vihemmille kerran. Mä että Palokki. Voisiko mennä, muuten mennä toiseen suuntaan, kun mä näköjään vein jokin mehtämme, että mä... Mennään niinku tänne. Vai menikö mä tänne suuntaan äsken? En kai. Tämä voisi niinku vielä jonkin taajamman tämä paikka. No Palokki edelleen, ei mitään uutta. Just tämmönen niinku Suomessa tämmönen niinku pikkukylä, missä on joku 500 asukasta, just sitäkään. Ihan mahdoton tietää, missä tämmönen on. Paitsi luonnosta voi päätellä, että onko etelässä vai pohjoisessa, mutta se nyt ei paljon silti auta. Tämmönen selvästi on missä Lapissa kyllä. Mutta tavallaan Oulu alta. Ja sitä kehää kolmosen yläpuolta kaikki on niinku vapaata riistaa, että sitä pitäisi niinku veikata siihen. Tervetuloa, nyt tuossa lukkee muuten. Tuo kertoo meille kaiken. Heinävedelle, kyllä. Eli siksi on tuttu tuo Lintulan luostari, kun mä oon täällä Heinävedellä käynyt monesti jo. Siksi se on tuttu. Eli nyt oli kerrankin niinku... Kerrankin! Tuli tuttu paikka. Heinävesihän on... Eikö mitään. Meikäläinen kahtoo väärään suuntaan täällä. Eli täällä... Sitten tuo... Mikä se nyt oli, joku Palokki vai mikä se oli? Tässä ollaan semmoisesti niinku rajalla vastaan. Tämä ei kerro... Voi olla täällä, kaukana voi olla.
Mutta tuo luostari nyt kyllä onneksi oli tuttu. Mutta tätä ei niinku mitään... Eikö tämä mitään niinku löydä täältä nytte? Täällä on käynyt monta kertaa täällä, mutta niin... Ihan nättiä seutuhan tuokin jo. Mutta... Pitäis löytää meidän kohde, niin... Sitten lyö tyhjää. Täälläkin on varmaan tullut käytyä täällä kanavalla. Kervan kanava. Mä en iskeä me tuonkin tänne. Mutta ne oikeesti niinku, täällä ei näy mitään, niin mä oon vaikea sanoa. Onko mä täällä käynyt? Täällä mä oon käynyt tällä kanavalla. Täällä kaupallakin on käynyt tuolla. Kusinen kauppa, joo. Mutta... Niin. Laitetaan nyt tuohon. Ei se nyt paljon, että aina mennään toisella puolella, okei. Siinä lukikin palokki isolla. Joo. Niin täällä oli niinku Lintulan luostari, just oikein pyhä luostari. Ja sitten seuraava kohta, Pohjoismäki. Tuon toka vika kohta, meillä on 9000 pistää, mutta tosiaan tämä kartta kyllä mennyt. On kuitenkin käytetty varttiaika, keskimäärin 5 minuuttia per kohta. Niin tässä voi sitä melkein ruveta vähän riskillä heittelemään, kun ei tulla saamaan hyviä pisteitä, mutta jos sai. Ihan metässä tämä kohta taas. Ja oli tuo tien numero, otetaan talteen 5822. Sitäkin voi lähteä ehtimään sitä tien numerosta jo. Niin kuin se on tämä juttu, joo. Mutta niin. Kun tiet menee ihan sekaisin, niin... Voi olla vaikea tietää, missä ollaan. Tuon tien perusteella ruveta ehtimään. On 7000 täällä. Nyt tässä voi vain niin tälleen kierrellä ja yrittää löytää se. Se 5000. Mä nyt luotan sen, että mä etin kartassa sen tien numero. Minnekä se nyt katos? Mitä helvetti? Mä menikö mä niin pitkälle mukaan? No täällä se on. Niin 5822. Se löytyy kyllä, kun tuetaan kellamaan alaspäin tästä. Se selvästi menee alaspäin, niin mä alaspäin pienentyy. Eli 58 nyt meni isommaksi. Tippuu 3000, mitä helvettiä. 6000, 4000. Täällä taas laskee sitten. Mikkelissä 4,3. Täältä taas nousee 4,5. Okei. Täällä on 5,3 jo. Okei, iso on, että mä oon hyvä taktiikka, 5,5000 jo. Kohta polttaa. 5,6. 5,8. Sitten ruvetaan tuolta. Tuolta löytyy meidän tie nytte. Jolla on Pohjois-Savossa käytössä täällä jossain pikkupitäissä. Tie on niin pieni, että... No aika kyllä se aika pitkälle kyllä menee, voi hittoa. Menee tosi pitkälle. Eli Jumisesta... Iisalmen tie. Menee ihan niinku tänne, eikö? Miten? Se menee tänne asti. Tämä on tosi pitkä tämä tie. Se veikattaa tuon keskelle. Tosi hyvä, jes. Tosi hyvä. Unohin vaan ehtiä risteyksen, mutta eipä nyt haittaa. Sitten viimeinen kohta. Muistomerkki. Minnesmärkki. Ruotsiakki on... Joo, mopo löytyy, eli liikennettä on joka puolella. Tämä kun nyt osuisi, olisi hyvä. Vielä niin kuin johonkin 4000 pisteeseen ees. Mikäs paikka tässä on?
Rönnholm, se on täällä niin, niin paljon ruotsia, että tämä on varmaan jossain ihan niin kuin Turussa tai Ahvenanmaalla tämä. Tai se ihan lännessä jossain kuitenkin Ruotsin alueella me nyt ollaan. Tämä on tosi pukinen tämä kartta. Ensimmäinen vesistö nähty. Ei ainakaan nyt merelle näytä yhtään tuo. Miksi tämä on tämmöisen, että mä pukittaa tälleen? Ei oo kivaa. Tännekin niin meni tosi hittaa sitten mä. No, mennään hetki sitten veikattoon. Tässä on taas joku merkki. Onko muistomerkki? Onhan se. Ja sitten tässä on joku paikan nimi. Västerö. Joo. Tuonkin on kuullut jossain. Mutta nyt kun pitäisi niinku tietää missä, niin ei sitä tiedä. Ei kenäs. Onko se niinku, se voi olla täällä, ken sitä tiedä. Just tämä on niinku huono homma, kun ei niinku yhtään tiedä mikä näistä se on sitten. Nyt kun se niinku kahtelee ympäristöä, maisema ei tällä niinku merta nyt ei hirveesti näy. Pikkusen jotain vesistä, mutta tulee jotain niinku lampee. No ei enää, en nyt sanois, mutta... Mä voin olla isompi järvi tai sitten voi olla niinku merta, en minä tiedä. Pitäis päästä maistamaan, onko suolasta vettä. Tämä Västerö on jossain, se on kyllä klapaa, se on sen kuullut, mutta kun ei tiedä sitten. Otan nyt näistä selvää näistä paikoista, mutta... Varmaan nyt kannattaa lähteä veikkaamaan nytkin. No, mihin se nyt laitetaan? Se onkin tuonne, hajautetaan nytte. Just meni sinne mitä epäili, että et on mukaan ei ole täällä. Ja tää niinku Vaasa just niinku... Täällä Vaasan saaristossa käytännössä. Keskellä ei mitään. No, saaristoa täällä on joo ja... Merta ympärillä niin perkeleesti. Joo. Se oli huono kohta. Ei voinut... Tämä on niin laaja tämä alue tässä. Missä on ruotsin kieltä, että saaristoa. Tämä on niin iso. Se olisi niinku joko tai. Nyt meni sitten väärin. Eli kaksi kohtaa vääriä, kolme sitten osuu aikalailla nappiin. Kiitoksia kaikille huonosta mapista. Hyvä mappi, mutta huono pelikerta oli. So hei hei.